No niin, tässä on kameran takana siinä edessä pällistelee varusmieskortin kanssa Tetner ja siinä autoa puhdistaa Petri. Tässä kävi just mitä kameralle ei saatu kuvattua. Voitte kuvitella yhtälöinen, missä yhdistetään autot, talvi, 2 viikkoa käyttämättömyyttä ja Petri, niin voitte kuvitella millainen yhtälö siitä syntyy. Siitä seuraa se, että autoa putsatessa siitä 5,5 metrin lumeista, niin antennikin lentää pois auton katolta. Että antennikin jäi kätteen, kun pöllätin tosta lumeet katolta. Että näin ikään alkaa meidän ensimmäinen lomamme, että hyvin ne retkeen lempsessä tunnelmissa. Että korjaus, minulla on kyllä vitutukset, minä joudun E-luokkaan ensi viikolla. Elikkä jotka eivät ihan vielä tajua, niin E-luokka tarkoittaa, että saapi vuoden tahi 2 lykkäystä. Että hermojen kiristämisen takia. Että ei vaan nyt Se ei vaan sovi meikäläiselle, tän sopii eka kerta. Otaku plus hirveän määrä erilaisia ihmisiä. Mitä se tulee? Vai jäähtää vaimisen kanssa. Hän on musta tullut ikäni, se oikein tiedä mitä sen tapaa, se on oikein pusahtaa. Nyt ollaan Paiholassa. Niin. Ja mieluummin täällä lähtee aikaisempaan kuin Paiholassa ollut. Niin. Harvinaisen moni, tai ei nyt harvinaisen moni, mutta moni. Vaikka fyysinen kantti ehkä pitäisi, mutta kun henkinen kantti ei pidä, niin se riittää ihan. Meikä itse sanon, että itse on kyllä kotiutunut varsin hyvin, mutta se minun pistää silmään, että hei, miksi kahtake. Mä tuun työntämään auto. Siinähän se auto menee eteenpäin silleensäkin. Joudutaanko mekin seuraamaan perässä? En usko, auto on jo käynnissä. Niin, siis olin sanomassa, että miksi hitossa pitää olla niin erilaiset käytännöt eri porukalla verrattuna vaikka Granaatinheitin ja Jääkärikomppania. Että mitä myö kahdesta ollaan Jääkärikomppaniassa oltu, niin uskallan sanoa, että meillä on, en nyt sano helvetin kova, mutta kova kuri nyt näin alalla. Toisin kuin tähdellä lempeällä ja jättiläisellä, niin, tai nyt tällä hetkellä sillä rajamailla, niin lukee kaikki korohorroa, siellä on hauskoja. Ja Korohorra on Granaatinheitin komppania. Niin, että jos haluatte päästä helpolle, niin menkää sinne mieluusti ennen kuin Jääkärikomppania. Sinne miekin menee ensi vuonna, aika tarkkaa ampujaksi. Aivan. Kun Jääkärikomppaniassa on semmonen, että no muutama alikessu on oikein semmonen retkeekin, mutta sanoisin, että pari tyyppiä, jotka on varmaan siinä hommassa vasten tahtoa, niin ne osaavat olla oikein veemäisiä välillä. Että niin kuin eilenkin. Minun kaappialta löytyi tämmönen pölyhiutalo, niin se piti teidän tuvassa hänen mainitsi minut nimeltä oikein vielä. Alokas Deppnerin kaappialta löytyi tämmönen pölyhiutalo. Niin, ja ne kehuu oikein, että kuinka ne räjäyttivät vähän ne paikkoja ja oikein nauruvat sille. Että musta nyt kyllä vetää suoraan se. Just siinäkin meillä on aika pinnaa ja alkoi kimeillä meni. Katta mut lähtikö? No lähtee. No niin, antaa palaa siitä lumipekon läpi ja menoksi. mutta ikkunat on huurussa, niin eihän silloin missään nimessä saa lähteä minnekään. Näkee tässä ihan hyvin jonnekin. Joo. Aivan tulis eteen. Kurista vielä myös sen verran, että no justiinsa se, että mitä on esimerkiksi Granaatinheitin komppaniasta kuullut, niin tullaan alikessut vaan noin vaan tuppealla heittelevät letkeitä juttuun, kun taas meillä ne ovat erittäin kovan asiallisia. Ja sitten mennään semmosella, kun ollaan jäkityksessä, jos joku ei jäkityksessä tiedä mikä jäkitys on, se on, että minuutin kohdalla ruokailassa tai ihan minne tahansa mennään, minuuttiin istutaan asennossa, käet suorassa ja kunnolla ryhdissä. Jos sen aikana nauraa, niin pitää uusia riviä. Koko joukkue uusi, jos yksi tyyppi mokkaa. Eli armeija kehuu niin paljon yksilöllisyyden ihannoimisesta, mutta jos 1 tai 2 tyyppiä mokkaa, niin koko joukkue siitä kärsii. Kaivon minulta tätä sivulta ajokorttia. Eiku tarvitse ottaa niin ottaa sitä. Kyssykö edes meiltä näitä kortteja? No enpä usko. No kato, ei oo yhtään sotilaspoliisia vartiossa. Miksi olisi? Eihän kukaan ole tällä hetkellä kännissä tai kortitta ehkä. Että Letjejenkka. Autojen letjejenkka. Mitäs Petrus Torro Paiskus on mieltä ensimmäisestä 2 viikosta? Minä oon piereskellyt ja naurannut vaan koko ajan täällä. Ja No niin, saaketin Korohoran penis. ei se B-luokka vaikuta yhtään. No niin, mut Korohorassa kumminkin. Se on se komppania, se on niin lepsua siellä.
No siis minä laitoin siihen kyselylappuun, laitoin ensimmäiseksi Granaatinheitin komppani, sitten mut heitettiin jääkärikomppania. Vaikka ne nimenomaan halusin Granaatinheittimen. Niin, ei. Kun tää ei mene päälle. Et ensi kerralla kun me tänne lähden, niin se on Granaatinheitin komppani, et meikäläisen sellainen lempeä luonne sinne tottuu vähän paremmin ei. Mut kuulemma sanoa tossa, kun me niitä esiteltiin niitä tarkka-ampuja homma, se on kuulemma aika löysää lepsua homma, vaikka niin sanotaan, että se on vaikea homma. Onhan se tietysti omalla tavallaan, että... Se on 2 laukasta on 2 nuppi, sit pitää siirtää paikkaa. Toinen sitten on kuski, mihinkä tämä rekkamies Toropainen aikoo, että pääsis jatkamaan ihmisten ja tavaroiden kyytsäämistä eteenpäin. Rekkamies on aina tien päällä. Petri Toropainen and Big Rick, että... Siinä on oiva sekoitus. Petrillä on rekkamiehen limbo. Mieluummin vaikka nukahtas rattiin. Nyt jos vaan näkis jotain No pian sinun tutkana. Eteenpäin vuo. Nyt porukka saa hirvi eessä ja hupsista ne ajat päällä. Ja näillä iltimaiherilla on vähän vaikea ajos. On näin paremmat kuin ne palvelusmaaherrat. Ne on paljon uudemmat ja paljon paremman tuntuiset, mutta silti painavammat. Juu, no vaikka jääkärikomppaniassa on ollutkin semmonen kova kuri, niin kyllä me siihen kuitenkin on sillä tavalla sopeutunut, että pinkka räjähtää tyyliin joka ilta ja punkkano silloin tällöin. Ja semmoista se vaan täällä se elämä mutta on. mietitkäähän nyt sitä, että tämän verran näkyy vanerelauta sieltä patjan alta. Tän verran. Niin sitten lenti punkkamenoja. Niin. Ja sitten meilläkin oli, että munakarva ja 3 hiekan jyvää, niin uusi tupa ja aluepalvelun eli siivoksi. Kyllä oli, että voi. Meiltä kun nyt tän kokoinen kivi, se piti viedä siirtolohkarena pois päivystäjän kautta, että herra alikersantti, Alokas Ihalainen, ilmoittaudun viemään tämän siirtolohkareen pihalle alikersantin käskystä. Vaikka semmoista oli teillä. No joo. Semmosia hiekanjyviä vietiin sillä tavalla pois yksi kerralla. Minun pinkka ei rehtänyt kertaakaan. Tai onko se nyt eilen, kun se tuli se Alikesta tullut tarpeiden, sen marssimusiikin mukaan tuli vaan sinne toppani kaikki repes siinä tuvassa. Sitten yksi semmonen oikein inhottava tilanne oli ennen ruokailua, että no tullaan justiinsa, että missä järjestyksessä syömään männö. Mie ja Debnerski kuuluttiin ja kuulutaan ensimmäiseen joukkueeseen. Suoraan vaan ja Joensuuhun päin käännyt sitten. Siis olin sanomassa, että jos menee pieleen vaikka järjestäytyminen liian hidasta tai puhetta järjestymisen aikana ja kengännauhat näkyy, niin silloin koko porukka uusi. No meille tuli eka joukkue uusi just näistä syistä. Me uusittiin se, tultiin takaisin, sitten oli jotakin muuta vikkaa, no uusittiin sekin. Ja vielä 3. kerran, mutta siinä kävi sillä tavalla, että heti tuli, että välitön minuutti. Elikkä juoksuttivat vaan sisälle eikä saanut edes niitä puutteita korjata. Sitä vaan juoksutettiin sisälle ja takaisin ulos. No onneksi minulla on ollut 3 päivää vemppaa, elikkä ne jotka ei tiedä, vemppa tarkoittaa VPtä. No VP:ssä on vakuutettu palveluksessa juu vemppaa muutamaksi päiväksi, se on niinku aina kun järjestäydytään vempat tekee oman reviin aina lähtee se vaikka syömään, niin sitten Vempat tökkii! Just niin, vempat tökkii, ne lähtee omaa tahtinsa sitten oottavat, että kaikki muut on uusinut tai mennyt, sitten painaa tuossa ruokailemaan. Niin. No nyt alkaa jo nähdä jostain. Että sanon, että välillä on semmoista vitutusta ja välillä on siis semmoista ihan, että tuntuu, että alikessut kun tullaan, niin niillä on jo taka-ajatuksena, että eivät missään nimessä laske tätä tuppaa läpi. Että no ihan suora ajojahti, mutta todistapa se, että Missä se Joensuu on? heti ensimmäinen risteys vasemmalle. Se todistapa se sitten sillä, että vasemmalle, mutta on tää. niillä on kumminkin pääty enemmän sananvaltaa kuin meillä alokkailla, niin sanoppa se niille. Niin, sanovat, että pidät se turpa kiinni. Tästä oikein. Ei Alokas vasemmalle. punnertaa 10 punnertaa. Joo, oikeelle käänny vaan, niin oikastaan vähän se. Oikeastaan tästä pellonpakin. Onkohan tää muuten ees oikein? Missä hitos se mukka on? Siinä. Arvi. Tuossa olisi ollut En minä näe mitään. Tuossa olisi ollut siviilipoliisi, se olisi napsahtanut siihen paikkaan. Ei näe. Perkele. Niin. Lapsista saatana. Niin Muuten. Tuli poliisista mieleen, että meidän siinä kerroksessa on joltakin ollut tosta sitä, sano nyt siitä sitä asekaapista ollut hävinnyt ase. Niinpä. Poliisit tuli, sotilaspoliisit tuli kahtomaan. Tämmönen meininki tiellä päin.